Hakkalassa, millä mielellä olet pitänyt kauteen 2014-2015? Luottavaisin mielin, että porukka on hyvässä iskussa ja rennon mielin, niin kyllä innolla odotan avausta. Ketä nostaisit LASPista semmosia mielenkiintoisia nimiä näin kauden alla? No, aika samoja ajia tietysti kuin viime vuonnakin, mutta kyllä tuossa nuorisokaarti on kokenutta päätä ottanut niin kiinni, että kyllä mä esimerkiksi kainulaisten varmaan koko veljessarjaa ja tietysti Nivala Hätönen. Silmani on ollut hyvä heti alusta asti isännän otteen pelannut, että siinähän sitä on jo paljon. Mila Kunis vai sitten Keitappa? Nyt meni ohi. Mila Kunis vai Keitappa? Kunis. Kiitos Kalle.